käyteen. Niin, ei ole voi mitään. Moro kaikki katselijat, jotka tulette näkemään tämän videon. Olemme pre-assemblyllä, eli ryyppäämässä. Ja huomenna on sitten aamulla herätys melko aikaisin, jolloin lähdetään pelaamaan tietokonetta, mutta tänään juodaan tässä kaljaa. Get down, get down, get down. Te tiedätte mitä te teette, kun huudetaan 1, 2, 3 ja koko nimi. 1, 2, 3. Ei varmaan jäänyt epäselväksi. Ja vielä yksi feel the funk, y'all. Slow. Kerro kuunnella terveitä. No mikä vasta huomioon? Terveitä. Till you feel it, yo. Ei yhtään käsillä riitä, saatana. Sieltä löytyy krapulainen makeis. Ai se on enää punainen. Miltä tuntuu? Hyvä. Siellä löytyy herran luutnantti. Miten on assut mennyt? Miten on assut mennyt? Nyt menee aika hyvin. Joo. Nyt ei tarvitse olla pelaa. Niin. Täältä löytyy Remi. Onks Karra? Ai oikein? Joo. Monta päivää. Joo. Sä lähdet oikeitten kavereitten kanssa ryyppään. Oikein? Joo. Täällä on nää leikkikaverit. Tää oli vissiin plankki. Joo. Miltä tuntuu? Millä fiiliksellä lähdette finaaliin? Joo. Oli kiva. Moro Iiki. Vittu sulla ei oo yhtään krapua. No ei todellakaan oo. No niin. Alkolla on kyllä semmonen darra vittu, tän niinku voi oikein lukea noita katseista, silmistä näkee. Mulla se kamera. Se tiippi alkaa. En kommentoi. Etkö? En kommentoi. Niin mä sanon sulle, vaikka se on oikeesti eri. Tuntuu, että se on 3 matsia.
molemmat tykättiin tai toinen. Vanha skeittari. Selvä. Kato sille toisen. Alkan keskittyä ilmi. Siis toi on isku pyörän ollessa, nyt laitat sen soimaan. Ei ihan oikeesti. Mistä pois? Siellä voi hillitä itseäni. Tää nykin jo 16. Ei voi hillitä. Ei vaan hei, niin pidetään nyt nopeasti se virallinen osuus, mikä menee sitten sille videolle. Niin kuin että mukaan olla jotain virallisia juttuja. Nätisti oltu. Niin kun me ollaan ilmassa ja tullut jo. Mut ei istutaan alas nyt sen verran, niin pidetään. Kohta me noustaan kumminkin. Niin, mut siis... Kyllä niin. Tää nyt noustaan sit niinku silleen. Niin. Se on siinä esille. Sinne jo. Mä tohon vielä. Sun varpan päälle astuu silleen. Ei se mitään. Täällä on peli ja mä sitten esittelen itteni niinku pelkästään kameran takia. No niin, morjesta vaan kaikille. Olen Harri Roksi Karvonen ja on helvetin hienoa nähdä oikeesti, että tänne tuli näinkin paljon porukkaa. Meillä nyt oli semmonen tilanne, että mentiin tonne Assembly Winteriin ja päästiin siellä karsinnoista läpi helvetinmoisella tuurilla. Mutta niinku se... Vittu mä vietiin ne oikeesti. Niin vietiin. Ei kenelläkään ollut mitään mahdollisuuksia. Aivan, mut kuitenkin, no... Tilanne oli se, että me tultiin sitten tänne Assembly Winteriin ja me oltiin hirveissä darroissa, mutta me annettiin itsestämme se oikea kuva. Ja se, ei darrakuva. Ei vaan se kuva, mitä mä oon tän klaanin perustanut. Ja siis mä pistin niinku, keksin koko kaiken paskan viimeisen rynnäkön sun muuten ja se mitä mä niinku tältä halusin oli se, että me ollaan rentoa sakkia. Ja pikkusen niinku pelosekaisin fiiliksin mä odotin sen, että kun porukka tulee tänne rupee valumaan tänne näin, että onko ne oikeesti valittaja. Eli onko ne vittu saatu rillit päässä tänne ampuu finnejä pitkin seiniä. Sitä mä, no niin, hiljaa. Niin sitä mä oikeesti pelkäsin, mutta niinku oikeesti äijät lämmittää sydäntä nähdä jumalauta suomalaisia kunnon miehiä täällä. Täällä on jokunen ei-viiryläinen, mutta niinku, jos voi sanoa pahan sanan tän jälkeen viiryn hengestä, niin sit se on ollut eri talossa. Ja nyt haluaisin niinku antaa puheenvuoron yhdelle pitkäaikaisimmista viiryläisistä, eli Lassi Lasenhofen Tippa Hofen. Pasaramäki. niin, eikä kiitos kaikille ja mä oon siis se oikea kuva. Mistä aikaisemmin mainittiin. Ei oo se herra Vänri kirmatoveri. Sekin vielä niin. Tosiaan siinä on varmaan se manageri ja johtaja ja mitä. No niin itse kun tiedät paremmin. Manageri, johtaja, diktaattori ja mitä muita näitä titteleitä niin nyt tosiaan tyhjensi kanssa. Tää on sun keskellä. Joo, ei. Niin. Tätä on aikaisemminkin kyllä ollaan koitettu värkätä ja tässä on tää sama. Niin, tosiaan en mä ole mitään enää sen kummemmin tyhjentävää vastahusta kyllä keksi, että tässä ollaan ja tällä porukalla ja tällä jatketaan ja näin mennään ja oli siinä muitakin ja juodaan nyt sitä viinaa ja kiitos oikein kaikille. Kyllä. Pojat,
Me otetaan nekin ylimääräiset, ketkä täällä nyt on. Tyttö. Joo. Vetsnats. Mut me otetaan Viirylle. Viirylle! Hyvä. Yeah. Ja Pohjanmaan kautta. Ja meiltä koijetaan. Näin, kiitos. Ja sen jälkeen seuraava valta. Oli. Ja sen jälkeen vapaata seuraa. Ei se oli. Siitä piti kurlata. oli kaikkein sanottavaa. Kukaan ei oksentaa. Mä luulen, että oli ryyppymässä vettä. Jonkun olisi mennyt oksentaa. Terve! Mä oon täällä vähän ulkopuolisen. Miten niin ulkopuolisena? No okei, mä oon admini saada. No niin, sä oot adminoimassa täällä. No Spetsnatsi trolleista. Siinä on Pindi edelleen. No niin, terve. Juu, nyt oli me. Noniin. Juonna. Joo, no tässä nyt semmonen ainakin, että minusta tuntuu, että nyt seuraava asia, minkä te tulitte näkemään. Sponsoroippaa ainakin Karhu aika vahvasti. Ja saattaa olla Toviinakin osallistunut tähän. Käy vaan tsekkaa, mitä helvettiä tää tapaa. Aivan normaali! Ei vittu! Tässä on todellista viirymeininkiä. Hyvät pistet varmaan pelissä. Kun sä löydät vittu perseen ajakseen. Eikä ajaksi. Ei voi meillä tehdä mun seurataan tehdä. Meikäisen ainakin syyt. En nyt vielä tullut laistunut. Tässä vaiheessa iltaa oikeesti voi ruveta katsomaan. PND on hereillä. Tilanne tarkasti. Alko on vielä messissä ja Karhu. Alko, Karhu. Vitun kovat. No, Sitten on niinku semmonen hevari. Tässä on näkö letti. Käännä naamaa. Niin. Ei niin hirveet frägejä oo kummikaan. tää mulla vai? Joo, tässä on trollipoikia. Kyllä. Näin se pelaa Roxin koneella, näkyy kaikki cheatit ja... Mä taidan viedä tän koneen kotiin. Joo, se vie koneen himaa, esim mitä. Eikö se... Ja Alko ja meillä on oma haulikko. Juu, kun se on. Tää on kova jätkä. Elä nyt... Todellakin kova Näin on, se on mennä herra alokas. Ja suutelee omaa hauista. Se on kova jätkä. Joo, sit on meidän BND. Bundler! Vittu niittaa ja mikä helvetti. Mut seuraavaksi tulee ehkä kaikista paras. Tää on meidän nykyinen valokuvaaja, mikä on ollut virmiissä melkein vittu koko ajan. Mitä kävi? Ei tuokaan oikein vielä toimi tuo, eli silleen, että ei saa niinku ranteella niinku tukia tuolla. Mä pidän ainakin tossa tasolla, mä tykkään pitää. Se elämä on helvetin rajoittaa. Ikävä mä pettynyt. Saa sinunkin kuvata vähän humalassa. Nyt joutuu ihan snarissa. Hymyile vähän. Taksiin tai jotain. Ai lähde. Ja meistä lähti. GFR. Se on niinku... Kerro story. Joku semmonen hyvä elämäkertomus niinku tähän väliin iltaan. Kello ei oo vasta kuin 5. Puoli 6. Kalle, kakki Kalle olla. Tosi kello. Se on niinku se elämän story.